Moro! Tänään ollaan täällä Tampereella menossa kattoo Elttelin työmaata. Lähdetään kattoo. Morjesta, Jonne. No moro moro. Mahtavako päästä paikalle? No kyllä. Kyllä, ja vielä ihan sähköpyörällä tulit mestaan. No joo, mä tulin tänään tällaisella, kun oli sen verran lähellä kotoa tää paikka. Niin tosi moni tuntee Elttelin nimeltä, mutta mitäs kaikkea te oikein teette? Ilman Elteliä meidän jokaisen arki olisi huomattavasti hankalampaa. Me huolehditaan elintärkeiden sähkö- ja televerkkojen toiminnasta. Me huolehditaan niiden ylläpidosta, huollosta. Lisäksi me asennetaan aurinkopaneeleita ja sähköautoja, latauspisteitä ja tuulivoimaa ja ylläpidetään niitä. Se on tosi laajaa toimintaa teillä. Kyllä, me ollaan levittäydytty hyvin laajalle koko Suomeen. Että pohjoisin toimipiste on Ivalossa ja sieltä aina sitten etelärannikolle saakka. Uskaltaisin väittää, että joku on jossain nähnyt Eltelin ajoneuvoja ja Eltelin työntekijät tekemässä asennushommia. No ihan varmasti, kyllä. Mitäs tällä työmaalla tapahtuu? No tässähän meillä on sähköjakeluverkon ja ulkovalaistuksen maakaapelointi-saneeraustyömaa. Tässä vetää maahan uutta putkea ja siihen kaapelia, sitten uutta valaisinpylvästä ja uutta valaisintakehiä. Sitten puretaan vanhaa pylvästä ja vanhaa valaisinta ja kaapelit pois ja teidän Fortum Recycling Waste kautta sitten kierrätykseen. Nämä pylväät, mitä tässä on, niin ne lähtee meille Riihimäelle käsittelyyn ja niistä tehdään sitten lämpöä ja sähköä. Ja nämä kaapelit, niin ne menee meille ikaalisiin, ne murskataan ja erotellaan materiaalit ja tehdään niistä teollisuudelle uutta raaka-ainetta. Toki sitten mitä jätteitä, muuta materiaalia tulee, niin kaikki kiertää meidän kautta. Niin mitäs te olette tykännyt tästä meidän yhden luukun mallista, että saa kaiken kierrätyksen ja raportoinnin samasta paikasta? Joo, tuo on meille hyvin tärkeää tietoa, mitä just luettelit. Et meillä on Eltelillä asetettu ympäristötavoitteet ja meillä on vastuullisuusasiat tosi tärkeitä. Siinä vielä tämä keskitetty malli tuleekin eduksi, että me ollaan levittäydytty ympäri Suomea. Tosiaan sieltä Ivalosta aina tuonne Etelä-Suomen rannikolle ja jopa merelle saakka, niin se on tärkeää, että me pystytään myös hallinnoimaan sitä kokonaisuutta. No, se oli sellainen työmaa. Lähdetäänkö vielä katsoa toinen? No ilman muuta. Noniin, ei muuta kuin tuohon suuntaan. Yes. No niin, nyt ollaan täällä Tampereen Piispalassa meidän valokuitutyömaalla. Eli täällä rakennetaan valokuituverkkoa. Tämä itse eroaa hiukan siitä meidän edellisestä työmaasta sillä, että täällä ei juurikaan synny purkujätettä. Mutta silti me ollaan käytetty täällä teidän keskitettyä palvelua ja tilattu astiat tänne sitä varten, että meillä kuitenkin jätettä täällä syntyy. Rakennusaikainen jäte, niin pakkausenergiajätettä, valokuitua, niin totta kai nehän hoituu meidän yhden lukun mallin kautta. Ja täällä kun ollaan Pispalan pienillä kaduilla, niin meiltä löytyy myös pienempiä astioita, jos on niin eri materiaalia tämmöistä. Uutena asiana meillä on myös kaapelikelojen palautus, eli nykyään saadaan nekin kierrätettyä meidän kautta. Mitäs meidän palvelu on sitten niin toiminut? Mun mielestä meidän yhteistyö on toiminut erittäin hyvin, että ihan alusta saakkakin meillä on ollut suorat kontaktit teille, yhteyshenkilöt, saadaan teidät aina kiinni. Ja jos tulee kiperiä tilanteita, niin saadaan jopa päivässä kierrätysastiat saitille. Ollaan oltu erittäin tyytyväisiä siitä. Sen lisäksi ollaan oltu myös tyytyväisiä siihen, että ollaan yhteistyössä pystytty kouluttamaan meidän henkilökuntaa. Koko ajan muuttuu tämä maailma, muuttuu kierrätys, niin siinä hengessä pitää olla mukana. Ja meillä on tosi tärkeää, että meilläkin koko organisaatio tuntee, miten kierrätetään ja kenen kautta. Olipa kiva tutustua tänään teidän työmaihin ja vielä näin upeissa maisemissa päässä sen tekemään, niin kiitoksia päivästä. Ei mitään, oli hienoa päästä käymään. Yes.